Anteeksi, ootteko te Anneli Auer? Anteeksi, rouva. Mä oon Panu Hörkki tuosta Seiskan toimituksesta. Ei, voisinko kysyä teiltä kuulumiset tai tunnemmat viimeisimmistä käänteistä, kun teidän lapset on perunut ne puheet näistä seksuaalirikoksista? Haluaisitteko antaa haastattelun? Onko se joku syy, mistä ette halua antaa haastattelua? Mä haluan kysyä kossa julkisuudesta. Okei, mutta voisinko mä jonkun kommentin saada teiltä?